lahjoittamaan tässä meidän uutta yrittäjäämme Joensuussa. Sämpylöllä. Oh. Mutta niin, hyvinkö se on mä oon nyt ennakkojäsennyvä. On. No niin. Just niin kuin suunniteltukin. Että niin. No. Nyt on laitteita ruvettu pikkuhiljaa roddailemaan sinne. Joo, meillä alkaa viikon päästä niin nämä kassaukset. No niin. Oikein. Ja oliko milloinkaan marraskuun? Oliko vielä virallista? 21.11. niin ennakkojäsenet siis. No niin. Pitäisikö se meidän nyt käydä siellä pyörähtämässä sitten? Pitää. Muistatkohan käydä ennakkojäsennyksiä vielä ostamassa? Niitä on varmaan vielä jonkun verran jäljellä. On, mutta kannattaa ottaa nopeasti. Joo. No, tää tulee ehkä ensi viikolla, eli nyt on, monesko päivä tänään? 11. päivä on tänään. En minä. Niin kai sunnuntaina. Niin ensi viikolla saattaa ehkä tää video tulla. Niin. Toivottavasti niitä vielä sitten on jäljellä. Kyllä. Joo, nyt on 8 päivää leikkauksesta. Tiistai toinen viikko. Ja tässä on päivä kerrallaan pikkuhiljaa parempaan päin. Ja nyt on jo pystynyt vähän käppäilemään tuolla ulkonakin sitten. Ja ei ole sauvoja koko aikaa tarvinnut. Välillä on tullut semmoisia tunteita, että pakko niin nojautua sauvoja vasten. Ja tänään meinasin ehkä kokeilla jo autolla ajamista ensimmäistä kertaa. Katsotaan nyt, jos kevät tullut apteekin puolelle ja vähän muutenkin sitten. Alkaahan tuo aika vähän pitkäksi käymään. Mutta tässä tänään olisi muutakin. Pitäisi vähän harjoitella pohjelihaksi. Mulla on täällä tämmönen salainen säkki. Kaikkea kivaa, niin. Ei ole mitään semmoisia leluja, mutta vaikka sen värisiä ovatti. Mutta pohkeita pitäisi kuulemma harjoitella. Tää on ollut muuten kiertänyt mulla joka ikisessä kisassa, missä mä oon käynyt. Mulla on tää pussi ollut siellä mukana ja sieltä löytyy näitä pumppikuminauhoja ja vaikka minkä näköistä härpäkettä. Kato, vanha värikolme. Toptaniakin löytyy vielä. Olisikohan tätä vaikka huvin vuoksi itsensä levitellä. Ei olisi niin kalappen näköinen. Mutta näillä taas itsellänsä vähän hauskuutusta keksii. Ei vaskaan ihan pientä kuminaa jumppaa. Pohkeita pystyy tekemään, kun laittaa tuonne sohva alle, jalan alle tai sitten tuonne jotenkin virittelee ja sitten istuen rupeaa tekemään. Tätä se tuosta polovien päältä sitten nauha. Ja se vähän kuulemma auttaa sitä hermon palautumista. Ja nythän on ollut sitä mulla, että toi, minkä takia tää leikattiin toi selkä tuollaisen jalka, niin se on nyt ruvennut silleen kihelmöimään vähän, kun muurahaisia chiputtelisi siellä. Ja se on kuulemma hyvä asia ja kuuluu siihen, että se hermo alkaa palautumaan. Eikä mulla nyt ole jalkapohjassa enää ollut sitten tuntoa häiriötä pahemmin. Että silloin sunnuntai-iltana se meinasi vähän kipiää, mutta ja silloin vähän semmoinen pieni vihlasu kävi. Olin ehkä vähän liikkaa tosiaan silloin seissalla ja ehkä rasitinkin pikkusen yli sitä, mutta maanantai-aamuna niin oli tosi hyvä. Ja ei mitään, kun se on tuo kahvit hörppäile ja teen pikku juumpat, niin pienestä sitä lähettää. Ja yllättävänkin tehokas tuossa kokeilin niin tämmösen violetin kumpparinaan, niin pistää tuo ihan varpaiden kärkeen. Mitä se tuohon polven päälle. Parempi tämäkin kuin omaa painoa, että saatan polven tähän 90 asteen kulumaan ja pumppaan tuossa sitten. Tämä pitää ruveta tekemään töissä ja joka paikassa sitten jatkossa, kun kasvas pohkeet isoksi joskus.
Hiki meinaa tulla. Nyt ei ole kuitenkaan 4. No, taittaa olla kyllä kohta 4 viikkoa, niin en ole salilla tehnyt juuri mitään, kun ei pystynyt. Nyt on... Joo, kyllä. Olemme käynyt, mutta sillä ei juuri mitään tehnyt. Syömiset on kanssa ollut aika pieniä. Huomaan vaan kyllä, että on vähän semmoinen paineeton olo ja muuten, mutta tämä tekee vaan hyvää. Näin minä itselleni ajattelen. Tästä on hyvä nousta sitten. Ihan näitä peruspohjaliikkeitä. Käytiin just tuon Kopposen Mikan kanssa läpi. Tämä ei voi millään tavalla vaikuttaa negatiivisesti tuohon kuntoutumiseen. Että se voi olla, että en lähde millään tavalla lääkäreitä tietenkään arvostelemaan. Ja he kyllä tietävät sen, että mikä on homman nimi. Ja totta kai he sanovat, että ei niinku mitään raskasta. Ja totta kai sitten osaa sanoa, että ihan kivun rajoissa ja muuten, mutta fysioterapiakaan niin ei periaatteessa sais ottaa tai ei mielellään ottaisi, mutta me uskon, että tästä vaan on hyötyä. Pysyy vähän mielenkiintokin tässä pelkästään 4 seinän sisällä makaamisessa ja saa ehkä pienen semmoisen hien. Mä hikoilen niin helposti, että tuntuu jo mukavalta, kun pikku hien sopii. Pinta. Kyllä tästä kuule kuntoon päästä. Noita mä vielä tässä pumppailen. Muutama sarja ja sitten teen ihan reijän ojennusta. Nyt sen mä teen ihan omalla painolla, koska se ongelmahan on, missä sä tää huomasin tän koko hermohomman, niin se just kun tää tän reijän ojentaa, niin se, mä en kärsinyt esimerkiksi ennen leikkausta, niin tuua jalakaan yhtään tästä kulmasta niin suoremmaksi. Eli reisiojennus oli ihan tuska, emme pystynyt tekemään se vihlo niin paljon. Loppulääkkeen pitäisi lähteä apteeksi käy. Aatolla huristelen. Pong. No näin. Ui. Tää on kuin ensimmäistä kertaa tuossa autolla ajamassa. Vitsi, miten kivaa keli täällä. Ruska alkaa kohta olemaan loppumaan sitten. Kohta tullu on jännä. Kävin vähän kaupassa. Eikä on mennyt ku 40 minuuttia tällä reissulla. Saanpahan aio aatoni tuohon ove eteen. Ei pitäisi ikinä toivoa sitä, että miten he leppuisi jättää vaan invapaikalla. Mutta nyt jätiin. Ei tullut sakkoja. Keskiviikko. 14. päiväkin se olisi. Tässä on tuo aamupala teossa. Ajattelin tänään kuulla tästä munakkaan tähän aamupalaksi. Pikkusen vaihtellut, kun tuo puuraa on nyt syönyt aamuisin aina ja siihen totsku juonut ja muut, mutta mulla on itseasiassa tossa vanhaa kuvamateriaalia tuolta Britannian kisoista 2018. En oo missään niitä julkaissu. Jäi silloin editoimatta ja muuta, mutta mietin, että mä voisin, jos sitä kiinnostusta siihen on. Niin, laitellaan siitä sitten vilmeen jakkoon vähän tämmöisenä jossain väliin, siinä on kuitenkin muistut varmaan tunnin verran matskua sitä yhteensä, jos ne saisi tiivistettyä jotenkin. Ottaisin mikään kehtaa vaivata nyt koko ajan, kun on pääsenyt itse pikkusen edes istumaan, niin mä editoin itse sitten, että tulee vähän laadukkaampaa videoa kuin itse editoin. Muistakaa tilata tämä kanava, niin saapi sitten vähän ilmoitukset ja muut, kun uusi video tullut. Ja totta kai siitä on mulle aina sitten vähän jeleppiä.
pysyy sitten mielenkiintoinen näissä videoiden kuvaamissa, vaikka tässä nyt ei alkuun mitään hirveitä pystykään kuvailemaan, mutta tuntuuhan tuota porukkaa kiinnostava ihan tämä tämmöinen peruskotielämä ja kuntoutusarki. Tämmöistä tämä nyt on. Mä yritän kuvata mahdollisimman rehellisesti kaikkea, mitä mä nyt tässä elämässäni tien tällä hetkellä tuun tekemään. Voitte olla mukana tässä. Pissikakaali. Lähetän pissikakaali. Lähetän, tule. No saa jää tuo. Au, sano. No niin. On vähän tylsä. Ei tätä enää monta viikkoa. Sitten huomenna kävis tuossa, eli torstaina 15. päivä, niin kävis vaikka kaupassa taas. Keksis jonkun hyvän tekoon sun lähteä kotoa poikkea hetkeksi. Kyllähän tuo alakka jo vähän tekemään mieli takas töihin. Joo, tässä lähtee käymään tuolla Gigantissa ja ostaa tuohon kameraan uusi tripodi. Mikä korilla poti se on. Ja. Sitten jos kävisi sinne samalla reissulla Lidlissä ja vähän evästä. Katsotaan nyt kärsiikö sitä miten käy. Harjoitellaan nyt sitä autossa istumista pikkuhiljaa. Jossain vaiheessa on pakko siihen niin totutella. Joo. Selvisin. Kikaa. Ei ajeta invapakana, vaikka tekis mieli. Huomenta. Perjantai. 16. päivä. Jälleen yksi huonosti nukuttu yö. Jeesus, että mä oon makin turvoksessa. Ruveta leivonta hommiin. Tehdään sämpylät vaimolle. Kelepo vaan tulla piihaa. No ikinä tehnyt, mutta kokeillaan. Elämäni ensimmäiset sämpylät. Tästä kyllä kiitos tule etukäteen jo ennen kuin olen edes maistanut. Tai onhan minä maistanut, kun tämä meidän mieskarkki Oulusta Leinosen Teroni antoi hyvän reseptin. Tuli syötty tuossa rukalla hänen tekemiään sämpylöitä. Tämä on kuulemma se sama ohje. Ei etää. Tämän kaverin synttärillä käymään tuossa vähän paukuttelemassa. Yeah, fine. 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 Yeah, fine.